Samuli Jortikka lähestyy 100. Jani Sipponen, lava 3, 71. Lava 4, Teemu Juutilainen, 72. Antti Luomaranta, 97. Ja Ari Kaikkonen, 102. Ja Antti Luomaranta, lava 5, 117. Ari Kaikkonen, lava 6, 122. Lava 4. Teemu Juutilainen, 88. Lava 1, Seppo Lipponen, 144. Samuli Jortikka, 130. Ja lava 3, Jani Sipponen. Lähestyy 100, nyt 95. 3 minuuttia aikaa. Lava 1. Seppo Lipponen, 154. Seppo Lipponen, 156. Ja lava 4, Teemu Juutilainen, 100. Tasan 100. Ari Kaikkonen, 150. Viimeiset 2 minuuttia. Samuli Jortikka, 157. Ja Jani Sipponen, 111. Puolitoista minuuttia. Ari Kaikkonen, 160. Samuli Jortikka, 170. Ja Jani Sipponen, 120. Ja viimeinen minuutti käynnistynyt. Samuli Jortikka, 177. Jani Sipponen, 126. Ari Kaikkonen, 169. 0,5 minuuttia jäljellä aikaa. Samuli Jortikka, 195. Jani Sipponen, 130. Ari Kaikkonen, 143. 10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1, stop.